Minä olen Hakkaraisen Terho, Myllymies Oy:stä. Päätoimiala metsäpuolella, energiapuuta, tukka ja kuituja. Sitten on rakennuspuolta, sitten on rakennusmyyntiä, ovet, ikkunat, lämpöelementit ja paljon muuta. Auto, huoltoa, renkaita, kaikenlaista sekasorjaa. Myllymiehellä on yritetty pitää toimitusajat ja asiat, mitä on sovittu, niin on yritetty pitää aikatauluista kiinni. Ja melkein aina onnistuttu. Toimitaan Pohjois-Savo ja Keski-Suu. Myllymiehellä on 2 TMK 300 kouraa kaikilla herkuilla, eli jatkopuomilla ja niillä, mitä siihen sai. Hyvä peli on. TMK-koura tuli valittua tuolla metsässä, näin semmoisen kouran ja sieltä se lähti. TMK-koura on hankittu joskus 2015-2016 vuonna noin, että en muista tarkalleen sitä. Se kestävyys on TMK-koura vahvuus, että se ei tarvi hitsailla eikä. Kuluvia osia kyllä mennään, niitä mennään kaikista. Olen Pennasen Tapio ja olen tehnyt noin tätä työtä jo noin 1,5 kuukautta ja olen myllymiehen palveluksessa. Ja parasta on siinä, että kun olen opettanut käyttämään sitä, se on yllättävän tehokas. Ja sillä pystyy pientäkin puuta niittämään, että ei ole ainoastaan iso puu, että semmoinen tuu pienempi pajuukin. Se on siistin jäljen sille. Asiointi on sunnut tosi hyvin, että ei ole kyllä ollut moittimista ja apua on saanut sille kun on tarve. Kyllä TMK-kouria voi suuritella ihan keille vaan, että on ihan toimiva peli tällä kokemuspohjalla.